toi tosta. Elikkä noin mä olin silleen, ei vittu, ei, ei, äiti, ei, ei. Tiedä, olisiko tullut toi Devo Hookikin pelastanut. Mutta ei se mitään. Saanko mä näitä jotakin pois, mä enää muista. Hei, missä on meikäläinen? Tossa. Mä meni toweri. Sitten mä oon silleen, jaa, Midlands tulee. Sitten mä en siinä yritä katsoa tätä hyvää paikkaa. Tässä me oltiin ihan häviöllä jo. 17-18. Meillä periaatteessa olisi ollut parempi etu, mutta... Se nyt oli vähän video. Mitähän tää sai pois? No joo, anyhow. Tuolla menikö ihan vardittaa. Noin, nythän se meni ihan kuvasti. Onks toi? Tuosta ainakin tuli noin. Sitten käytiin, että no okei, ne on Kongorilla. Tosiaan... Hetkonen. Noin, siinä vähän porukkaa kuolee. Mä näytän teille yhden jutun, mä epäättelin, että tosta varmaan näkee. Oho, väärinäppäin, tosta näkemättä. No. Noin. Elikkä... Elikkä, nyt katsotaan meikäläistä. Mä menen sisään. Mä yritän ulttaa. Sieltä iskee saman tien stunnin naamaa. Ehkä ei niin tärkeä, mutta kuitenkin. Sitten mennään tänne, katsotaan kun ne rehaa siellä. Vähän nopeutetaan aikaa. Blablabla. Meikäläinen syntyy. Ois mun muuta massi. Yhtäs. 8. No joo. Jees, mä menen tänne vähän vardittelee. Tässä mä kerran kultaa. Mä saan PK jossain vaiheessa kalli. Kyllä sieltä nousee koko ajan. Tuolla on regerune. Sitten mä näin katsoa, että onks tää ketään. Mä ajattelin, että mä olisin saanut katsoa tän täältä, mutta se meni vähän. Niin näin. Sieltä tulee porukkaa. Mä kuolin. Lähtee hyökkää. Blablabla. Run away, run away! Ja siellä on tosiaan toi Armadoni käy vähän hakee sillä aikaa. Muut oli meidän perässä. Tosiaan nää on näyttänyt aika pahalta tilanteet. 25-21. Tää ei tosiaankaan näytä hyvältä. Semmolta mitä mä haluan. Mä oon taas tälleen, okei mä I'm gonna ult this bitch. Hädin tuskin puolet HP:stä vedin. Ja siinä mä kuolin saman tien. Ei ollut kovin ihmeellinen. Se ei, mutta kuitenkin, saipahan oli vissiin eka kunnon ulti, mikä on käästetty koko pelissä. Mä olin silleen, ei vittu päässyt toi Predator kaakoon, mutta ei päässyt. Sinne sitten vahti. Meikäinen syntyy. Mulla on aika tonni kustaa rahaa, olen vaan silleen, okei, okay, jes, kohta mä saan PK:n. Tää meni ihan hyvin. Tää tosiaan Midlands. Siellä on illuisen runet ja... Oho, siellä syötiin. Armadoni. Armadon. Mä oon silleen, ei vittu, ei vittu, ei vittu. Ja sit mä kuolin. Jep. Meikäläinen kuoli aika paljon. Mitäs mä kuolin tässä? Onks jossain statsit? Anna on tässä. Tässä vaiheessa pelin mä olin kuollut 6 kertaa ilman tappoja. Nää puskee tää toveri alas. Mites muistaakseni, joo, ne saikin sen alas, hyvä. Sitten mä sanoin, että jep. Sitten mä oikein laittaa lisää vardeen. On myös semmonen, eiku, invisku. Se oli tää... Illusion rune. Ja sit mä menen dippadappadappadappaa. Kävin tossa vähän stunnaa, hain vähän kultaa. 1700 maissa, että okei, nyt mä yritän saada sen. Mä oon se mennyt farmaan, mutta Flint oli nopeampi, mä olisin, että ne on ihan sama. Mä yritin katsoa jotain hyvää paikkaa, missä mä oon saanut farmattua. Mä okei, täällä on jees, hyvä. Ja ottakaa huomioon, kattokaa tänne, nää puskee täältä, Midlands läpi. Mä oon silleen, dappadappadappadappadappadapp. Sitten mä katson, oi juman kautta, noin silleen, TP-tän. Mä oon silleen, okei, mä TP-tän. Ja nyt mä pistän vähän hidastusta, elikkä tässä näin ulti. Mulle ei ole manaa stunnata.
Kattokaa mikä tapahtui. Mä sain hat-trickin, mä olisin voinut saada tosta jopa anniot, jos mulla olisi ollut PK tai enemmän manaa. Eli mä olisin mennyt aikaisemmin teleportannut baseen. Mutta se nyt on mitä on, ja nyt mulla on varaa PK, se 3.2K rahaa. Nyt tää lähtee tää meidän periaatteessa meidän tota niin, voitto tästä näin lähtee eteenpäin. Tästä käy vähän restoran HP ja manaisia, ylhäällä kuolee Flintti, kun meni tyhmänä idioottina yksin. Anteeksi. Ja sit mä lähden tästä ulti valmiina, että oh yeah, bitches and hoes. Tulin tää melkein otin kuvassasi, mutta ei sen taas olisi verran tankki, et saa sen. Sitten mä täällä invis. Sitten toi yks ton, sit se meni tsekkaa, ettei kukaan tuu tosta noin. Too bad, ne tulee täältä toiset suomaan silleen, ei vittu, nyt täkki hanee. Mulla ei yhtään manaa, mulla ei mitään regeniä. Mutta jos ne nyt lähtee taisteluun, mä oon ihan lirissä sen kanssa. Onneksi ne ei lähtenyt. Nyt mä ulttaan, mä oon silleen, fuck yeah, bitches and hoes. Mä oon tuplat sain, mutta kuoli ite. Ja huomatkaa, mun statsit on heti parantunut, mä oon 5-7. Ei enää 0-6. En mä oon saa, noin. Tässä näet GPM:n. 3-15, mä oon siellä alimpana. X per minute, damake. Aha, ei mulla sen tää huonoin damake ollut pelistä. No joo, anyhow. Farmassa katsotaan, okei, ne meni sinne, Kongorille äkkiä, tyn. Meikä tulee uuttaa PK sisään. Muistaakseni mä taisin, kuolinko mä tässä, mä enää muista. Tosiaan mä yritin hakea niit low HP:sä, mut niitä ei näkyy. Mä olisin, ei vittu, ne tulee hakea äitiii. Tee sentään, ei sentään. Saatiin siitä Kongori mukavasti, ja mä olisin, että okei, nyt on pakko lähteä pois. Okei, tästä saa laittu näitä, hienoa. Okei, tässä näyttää vähän itemeitä, jos haluatte nähdä niitä, mitä ihmisillä oli. Kun huomatta, että armorilla oli joku tankki jo. Toisin kuin me... No okei, oli meidän devokin suht tankki. Tuossa vaiheessa. Mulle ei oikein ollut mitään, kun mä... Se vähän meni, miten meni. Double tap. Hat-trick. No ei sentään. Pistäis toi takaisin noin. Mikä tää on? Noin. Okei, mikäs tää on? Toi. Okei, sitä ei kyllä tarvita. No niin, tää on itseasiassa ihan hyvä. Näin voi asettaa. Mä oon tälleen. Okei, nyt lähtiin baseen takaisettu. Tää muistaakseni oli aika lailla voitto nytte. Jatkona tossa toi tosta. Mä sain itelleni Master of the... Staff of the Masters, sin ultiboosterin. Täällä nää hyökkäili. Ja sit nää muistakseni luovuttikin aika lailla nyt. Defeat! Ja siinä oli mun peli. Jos haluatte nähdä lisää, niin mä kyllä shoutcastään. Mulla oli yksi lolipeli mielessä, minkä mä oisin tehnyt. Soitetaan kans tämmönen samantyyppinen, tosi hyvä peli. Joten meitsi kuittaa ja näkyy taas uusien videoiden merkeissä. Morjens!